Moikka kaikki, se on Katti täällä ja tervetuloa Katin joulukalenterin vuosimallia 2022 ja nyt menemme avaamaan ensimmäiseksi luukkuja. Neljä. Tää vittua, siellä ei ollut mitään. Ei saatana. Ihan skämmi. Sit kuitenkin otetaan tää kuppikalenteri täällä. Tossa on neljä. Katsotaan mitä täältä löytyy. Tee kuumaa kaakauta. No, vittu tehdään kuumaa kaakauta. Niin, kuuma kaakaus ja me tarvitaan täältä kuppi kaakauta sekä maitoa. Eka laitetaan tää maito tänne. Loppu kesken. Loput voidaan korvata vedellä. Saan tämmöstä jotain vähän maidolta maistuvaa vettä. Eihän sillä maidon välillä on väliä, koska laitetaan tää kaakaota. Itse laitan yleensä semmoinen seitsemän tämmöstä tosi kallista, mutta kaksikin on ihan hyvää. Koitellaan. Laitetaan lusikka talteen. Toi Jussi ei vaan tule pöydälle tulleen tosi sotkuisesti. Sit laitetaan tää mikro. Sitten odotellaan. Laita pauselle se. Ei laita se pauselle. Noin. Kaakao on nyt lämmennyt. Sitten jotta tää maistuu vähemmän siltä mitä tää pitäis olla, niin lisätään vähän hituinen sokeria. Noin. Ja sitten totta kai kaakaassa pitää aina olla ihan pikkusen kokista. Koska mikä olisi täydellinen kaakao ilman kokista. Noin. Sitten sekoitellaan ja siitä saankin sitten ihan täydellinen iltakaakao. Sitten maistamme tuotetta. Nyt kun luukut on avattu, niin seuraavaksi suoritamme päivän haasteen. Olipas se todella vaikea haaste. Seuraavaksi käymme läpi Bonun joulurudon. Moi! Mä oon Bonu! Ja tästä tulee mun jouluruno! Neljä on joulunen huku, joka on neljä huku, kolmea seuraa luku viisi, essä kyllä se tekee luku viisi, yleensä kyllä, niin paljon tikas on neljä, neljä, yhdessä luku, pieni, neljä on luku, neljä, paljon luku, neljä, paljon tikas on pieni, neljä luku, neljä, on neljä tekijänä, kun kyllä, pienemmän luvulla, neljä on pieni, keski tekee kolme luku, ympäri jälkeen, neljä on pieni, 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 neljä on
Siinä oli kaikki tällä kertaa. Kiitoksia katsomisesta. Tykätkää ja tilatkaa ja disliketkää ja älkää tilatko ja kommentoikaa kaikkea negatiivista. Hei hei!